No niin, moi kaikki katselijat. Mä oon kuullut, että tuolla TikTokissa on paljon sellaisia videoita, missä tehdään eväitä YO-kirjoituksiin ja senpä takia mä ajattelin lähestyä koko tätä Facebook-kansaa tekemällä oman version. Eli mä oon lähdössä kohta vielä perjantai-illan ratoksi muutamaksi tunniksi tonne YO-saliin ja mä mietin, että mitä eväitä kannattaisi ottaa mukaan. Mulla on täällä eka vähän viinirypäleitä, mutta niitä me ei varmaan tarvita kovin paljon, otetaan ihan vaan pari, 3, 4, noin. Sitten seuraava mitä mä ajattelin ottaa, niin nämä mandariinit. Näähän on tosi terveellisiä, jos näistä vaan saa suinkin nämä kuoret irti. Ja jos ei, niin heitellään sitten sinne joukkoon. Noin, pannaan pariin 3 osaan. Eiköhän tästä selvitä. Ja sit mikä tärkeintä, lähdetään tuolle herkkuosastolle. Eli ensin tää tärkein, eli salmiakki. Se pitää mielen virkeänä ja verenpaineen korkealla. Ja jotta ei kuulu rapinaa, niin otetaan tonne koko setti. Ja sit mulla on vielä tällainen yksi pussin pohja, niin pannaan vielä ne. Ja sitten mulla oli vielä yksi hetki, mun piti käydä salainen ase, eli kryptoniitit, kun ufot on pilattu, niin nämä on lähimpänäni vanhoja ufoja, laitetaan ne vielä sinne. Ja oisko pari tällaista suklaata? Meillä ei nyt ollut muuta kuin leivontasuklaa, mutta saa kelvata. Sitten me laitetaan vaan nämä kannet kiinni. Ja ei muuta kuin tsemppiä koko tietotie.